on täällä seuraavaksi, jo hänet tässä tapasittekin, eli Salon A-klinikalta Kassu, eli Cassandra Löfberg. Hei taas. Moi taas. Hei taas. Me jo tuossa vähän sivuttiin sitä, että mistä teidät mahdollisesti löytää ja miten voi ottaa yhteyttä, mutta haluatko vielä lisätä jotain siihen? Joo, mä voisin lisätä, että verkkosivut on meilläkin hyvät, kuten Finfamilla, eli www.aklinikka.fi. Sieltä löytyy numeroita, mistä saa otettua yhteyttä ja myöskin kaikki meidän toimipaikat. Mä tuun tosiaan Salosta, mutta meillä on toimintaa myös täällä Turussa, niin löytyy sieltä tarkemmin. Okei. Onko teillä ollut mielessä kenties vaikka Discordiin ehkä? Meillä on Facebookissa ja Instagramissa, niin ne on ollut nyt, mutta ehkä joskus voisi Discordiin. Ei ole vielä ollut puhetta, mutta... Aivan. No mutta sehän riippuu sitten näistä meidän nuorista, jos ne haluaa kehittää. Niinpä. Vinkkiä korvan taakse. Nimenomaan, kuulitte. Mutta hei, haluatko sä omin sanoin kertoa tuosta teidän kanttipaja-aiheesta, että minkä tehtävän te annoitte? Joo, meillä on tänä vuonna tehtävänä tehdä toisille nuorille tietoisku siitä, että miten toimitaan, jos löydät jonkun, joka on ottanut yliannostuksen. Et se saa olla flyeri tai se voi olla PowerPoint-esitys, ihan video, mikä vaan mielikuvitusrajana, että miten sen haluaa toteuttaa. Sitten siinä oli lisätoiveena, että voisi olla joku maininta siitä, että miten tämä auttaja itse, että mistä se voisi saada apua sit tarvittaessa, jos se tilanne jää mietityttämään. Okei, joo. Tämä henkilökohtaisesti kiinnostaa mua ainakin eniten, että mä odotan ihan innoilla tästä, mikä sieltä tulee. Kyllä, olen mielenkiinnolla saanut vähän seurata, että kivoja juttuja tai hyviä. Vitsi, mä en ole päässyt yhtään katsoa tonne, että mitä siellä tehdään. Mutta hei, haluatko vielä lisätä tuosta teidän tahosta? Sä sanoit tosi paljon jo tuossa hetki sitten, mutta onko enempää kerrottavaa? Joo, meillä voi siis hakeutua erilaisissa riippuvuuksissa. Voi olla päihderiippuvuutta, alkoholi, huume tai sitten esimerkiksi peliriippuvuutta, seksiriippuvuutta. Okei. Ihan monissa eri riippuvuuksissa ja sitten tosiaan ne läheisetkin on tosi tervetulleita. All right. Hei, siinä kuulitte. Riippuvuus kuin riippuvuus, niin sinne voi mennä. Yes. Hei, kiitoksia. Kiitos. Sitten